Mitä sä luet? Kotipuutarhalehteä. Joo, Kotipuutarhalehti tuli käymään meille ja teki meistä jutu. Hienoja kuvia ja hyvää tekstiä. Tässä nostetaan vähän puikulaa ja siinä on kasvimaa ja meidän talo ja siinä on vähän sipulia kuivumassa ja kanoja näkyy siellä ja vielä punajuurta on pellossa ja porkkana nostetaan tuossa. Sitten on kuva meidän rannasta ja kasviksia lisää ja kanoja. Hieno juttu. Kiitokset teille Kotipuutarhalehden toimittajille, Heidille ja valtavan hyvistä kuvista Teijalle. Tämä on siis lokakuun numero. Kiitos. Kiitos. Hei kaikille. Tämä on nyt ensimmäinen tämmöinen video, minkä mä teen samasta aiheesta, mistä tulee blogikirjoitus. Eli kuulun siihen suuntana omavaraisuus blogiyhteisöön. Ja siinä me kaikki osanottajat kirjoitetaan joka kuukauden ensimmäisenä sunnuntaina aina samasta aiheesta. Ja tässä kuussa, lokakuussa 2025, niin on aiheena puutarhan sadon korjuu ja kuinka paljon sitä satoa on tullut ja paljonko sitä on kylvetty. Joten tämän saman filmin voit nyt katsoa videona tai sitten lukea meidän nettisivuilta, mikä on korpitalo.wordpress.com. Tervetuloa mukaan! Olisi vuorossa kaskinauris. Tuossa jo otinkin ylös niitä. Ja hyvän kokoisia ovat. Tuossa on aika iso. Tuokin on iso, kun käteen vertaa. Ja täällä on oikein rypäs. Ensimmäiset lehdet joku ötökkä söi kaikki, mutta nyt kun näkee, niin se on kasvattanut uudet lehdet. Ja ihan hyvin on sitten kuitenkin kasvu jatkunut. Tässä on sitten tämänvuotinen kaskinauris. Se on sitä suomalaista enon kantaa. Mulla oli vaan semmoinen 5 metriä tätä. Viime vuonna sain naurista 46 kiloa, mutta silloin oli 20 metriä kylvetty, eli 4-kertainen määrä. Mutta nauris kasvaa kyllä täällä hyvin. Nyt on tillit katkaistu. Jätin tuohon vielä vähän, jotta jos mä saan vielä kurkkuja tehtyä, niin saan tuon tuoreen tillin tuosta. Yksi yllätys on tietenkin ollut nämä salaatit tänä vuonna. Ei koskaan ole näin pitkään jatkunut ja pysynyt hyvänä. Se on tämä intiaanikesä tietenkin, kun mikä koitti, niin pelastanut tältäkin hommalta. Tässä on tämmöinen hyvä saunavihta. Se on ihan huumaava tuoksu. Se voisi olla aika hauska, kun ottaisi tämän saunaan mukaan. Sillä voisi vihtoa. Sitten on vuorossa tämä sipuli, katsaus, punasipulia ja tavallista ruokasipulia. Ja sitä tuli naattien kanssa painoa, niin semmoinen 59 kiloa. Ja tietenkin jonkun verran on käytetty jo sitten aikaisemmin. Ja varsinkin nämä punasipulit, niin näistä kyllä kasvoi tosi isoja, hyvän kokoisia. Ja ei ne hullumpia nämä
nämä ruokasipulitkaan. Alkuun tuntui kaudesta, että eihän sipuli kasva mihinkään. Mutta sitten kun säät parani, niin kasvokin parani. Ja nämä on istukkaista kasvatettua, että ei siemenestä. Mä en oikein usko, että täällä kasvaisi siemenestä. Mutta toisaalta Kuusamossakin on niin erilaisia paikkoja, että varmaan, mä en tiedä kuinka pitkä Kuusamo on niin kuin kartalla, kun meiltäkin on 50 kilometriä Kuusamon keskusta ja sitten varmaan, että 100 kilometriäkin voi vaihdella kasvatuspaikat täällä. Mutta näihin olen kyllä erittäin tyytyväinen. Tässä on sitten tämä punajuuri, penkki, tämä toinen, mikä aika huonosti kasvoi silloin, jos katsoitte kesäkuussa videota, niin tuntui, ettei sieltä tule mitään, mutta niin sekin on sitten, on piristynyt. Tässähän näitä nyt on. Ei mitään jättikokoisia vielä tietenkään, mutta nyt saa, sitten pienemmät saa tilaa kasvaa. Punajuurisato tänä kesänä oli ihan kohtuullinen, kun noin 39 kiloa punnittuna naatteineen. Ja se varmasti riittää melko pitkälle kyllä koko talven. Viime vuonna oli huomattavasti vähemmän. Ja vuonna 2022 oli huippusato, silloin oli 50 kiloa. Se on jo, siitä riittää. Sitten on nämä tämän kesän kolmannet avomaakurkut. Ja mitkä on nyt onnistunut, että kyllä se sitkeys palkitaan. Tässä on ihan valtavat pöheiköt. Ja tuntuu, että sitä ihan parin päivän sisällä nyt pitäisi sitten alkaa säilömään näitä. Täällähän näkee, on ihan hyvän kokoisia ja ihan sopivia. Hyvä varoa, että ne mene liian isoksi. Ne ei ole niin hyvän makuisia sitten enää. Avomaakurkkua tänä vuonna saatiin 12 kiloa, mikä tuskin riittää ihan koko talvea. Viime vuosina on ollut tosi huono tämä kurkkusato. Kun vertaa vuonna 2022, niin sato oli 30 kiloa. Muutamia yrttejä kasvatan kasvihuoneessa. Basilikaa, sitruunamelissaa, anisiisoa, oreganoa, persiliaa. Ihan sen verran, että saa jonkun verran kuivattua ja osan sitten pakastan. Sitten teen niistä kuivatuista yrttisuolaa ja siinä on suunnilleen 10% sitä suolaa. Valkosipulit tänä vuonna on ihan pohjanoteeraus. Ei ole koskaan vielä näin huonosti tullut. Mutta tämmöistä se on, ei voi koskaan tietää. Aikaisemmin musta tuntuu, että valkosipuli oli helppo kasvi. Sen kun vaan laittoi ne syksyllä maahan ja odotti, niin tuli mahtava sato. Mutta nykyisin mitä tietää enemmän ja enemmän yrittää järkellä, niin sen huonompi sato tulee. Ja tämmöistä välillä. Nämä on omia Aleksandroja. Mullahan tuli tosi huono sato, mutta mä nyt uhrasin näistä uusistani kaksi isointa. Näissä on ihan mahtava tämä aromi, kun rupesi kuorimaan niitä. Laitetaan nämä nyt verrokiksi tuon Liubasa on tuo. Täällä on nyt meidän härkäpavut. Tää on ehkä toisen kerran, kun mä kokeillaan härkäpapua. Ja nyt on parempi paikka. Silloin oli liian huono paikka. Ja täällähän on valtavat. Jokaisessa melkein taitaa olla.
Hyvä juttu. Tätä ruusupapua kasvataan lähinnä koristeeksi noihin kaariportteihin ja sitten teen tämmöisen heinäseipäistä tämmöisen häkkyrän. Kyllä ne muutamia pitkiä 30-senttisiä papuja on tehnyt, että sinänsä hyvä, että annan ne nyt tuuleentua ja saan niistä sitten siemeniä taas ensi kesällä. Täällä on sitten hernerivistöä. Herneitä on tullut ihan mukavasti. Nyt saisi kohti jo taas kerätä. Että myöhemmin laitettua hernettä. Mulla on 4 paikassa on hernettä. Tuolla toisella perunamaan puolella on kanssa. Nämä on aika pieniä vielä. Parhaimpina vuonna ollaan saatu pakkaseen yli 10 kiloa hernettä. Täällä perunaa nousee. Joo, niin nousee. Minä ajattelin kesällä tässä, kun nämä kasvoivat, tuleeko yhtään perunaa, kun naatit on niin valtavan isot. Kyllä on perunatkin isoja. Et kyllä sitä on riittänyt energiaa myös siihen perunaan. On pyöreitä. On Timoja nämä. Kommeita perunoita ja pientä on tosi vähän. Kato miten täällä on. Kato miten täältä tulee peruna yhdestä naatista. Täällä on semmonen lähes 20 ja jossain jopa yli. Niin kun näet, niin pieniä ei ole ollenkaan. Pienimmät on suunnilleen tämmöisiä, että semmosia pois heitettäviä pieniä ei ole juuri laisinkaan. Niin, jaa. Kyllä muutamasta perunasta tulee paljon. Joo. 1 naatti riittää meille aina ruokaan reilusti 2 päivän ruoaksi. Niin. Sittenhän tässä on Annabellaa ja sitten Lapin puikulaa. Joo, sitten on puikulaa. Katsotaan, puikulassa on valtavat naatit, isommat kuin normaalisti. Et katsotaan, viimeis kun mä katsoin, niin ne oli tosi pieniä. Peruna oli valtavasti alla, mutta ne oli tosi pieniä. Mutta nehän on nyt vielä kasvanut, puikulahan kasvaa näin myöhään. Ne vieläkin kasvaa, kun on näin lämmintä. Kukkiminen oli kans tietenkin myöhään. Kukki, kaikki perunakukki ja puikulakukki, mikä ei meillä yleensä kuki oikeastaan ollenkaan, niin nyt puikulakin kukki. No se ihan... Tässä on 1 naasti, nostetaanpa näkemään. Tämmöstä sieltä tulee. Eli kyllä perunaa on. Siellä sitä on vaikka kuinka paljon. Näytäpä minkälaisia perunoita sun siellä on. Tämmösiä täältä tulee ja oikein isojakin seassa. Ja tää on puikulaa. Niin, eihän puikula juuri tän isommaksi paljon kasvakaan. Minun käsittääkseni. No se, täällä on maassa on niin paljon energiaa. Sen takia ne vielä kasvaa ja kunhan vielä kesää kelittää sen. Ai 4 vai 5 naattia, kun mä otin ämpäri ihan täysin. Siinä on kyllä kämmenellinen peruna. Ei tarvitse kuin 4-5 syö tämmöstä, niin on vatsa täysin. Onko tää Timo? Tää on Timo. Ai 4-5. On siinä peruna. Syyskuun 27. päivä ja kyllä nämä täytyy nyt tomaatit ottaa täältä sisätiloihin. Nyt alkaa olla jo yöllä nollassa ja
päivälläkin maksimi 10 suunnilleen. Et ei ne täällä enää miksikään tekeydy. On tässä muutamia tullut kyllä. Parhaimmat on ollut evakko, Vienankarjala. Tässä on yksi evakko, isoja tomaatteja. Tässä on sitten toinen. Tässä on myös hyvänmallisia tomaatteja. Täytyy vaan toivoa, että ensi vuonna nyt sitten olisi vielä, kesäkuukin olisi kesää, niin näistäkin voisi jotain tulla. Ja sitten tässä on 3. Eikö tämä taitaa olla 4. Siinäkin on hyvännäköiset tomaatit. Että jos olisi vaan oikeaan aikaan ollut lämmintä, niin mikä siinä. Sitten on Vienankarjala. Tässä on kanssa valtava isot nämä tomaatit. Ja niitä on paljon. Tuolla vielä ylhäälläkin on. Ja siellä on toinen tuolla nurkassa. Se on vähän tommonen lyhistynyt. Isoja tomaatteja olisi tulossa. Hyvä näinkin. Sitten tässä on rosella. Siinäkin on paljon noita, tertussa aina noita pieniä. Niitä ei ole yhtään vielä tullut punaiseksi. Tuollakin on vielä. Sitten on naranja 2 tuolla. Niitä ollaan muutama syöty. Ja tuollahan on niin kuin vähän alkanut punastelemaan tuolla. Nyt jos en tiedä, kannattaako tuota enää jättää. Tuleehan ne sitten sisälläkin kyllä punaiseksi, jos on tullakseen. Sitten on yksi omista siemenistä, Sibiriak. Ei ole paljon tehnyt tomaatteja, mutta jonkun verran. Siellä on yksi Sun Gold, mistä tuli ensimmäisenä tuli tomaatit. Ei kauheasti, jos siinäkään tullut. Onhan tuolla ikkunan luona vielä tuolla. Ja sitten on tämä Black Grim, mikä oli mielenkiintoinen kanssa. Kyllä nämä tekee hedelmää. Se on vaan tämä meidän pohjoinen sää, mikä ei suosi ensi vuoteen. Iso ämpäri on evakko, valkoinen iso on Vienankarjala. Ja tässä on pohjalla rosellaa ja päällä naranjaa. Meni vahingossa samaan. Tässä on kesän sato Sun Goldia. Sitten on Black Grim. Ja sitten Sibiriak. Ja ei ole semmoisia jättiporkkanoita nyt, mitä on yleensä ollut. Ne on ollut semmoisia melkein 0,5 kilon porkkanoita pitkiä. Tämä on kyllä Autumn King -lajike, mutta tämä on brittiläisessä pakkauksessa Johnsonin. En tiedä sitten, johtuuko tämä pienuus nyt siitä eri siemen firmasta vai johtuuko se tästä hankalasta kesästä. Voi olla molemmistakin. Mutta kyllä tässä ihan hyvä sato saadaan näinkin. Täytyypä tähän laittaa kuva sitten siitä, minkälaisia ne on yleensä meillä nämä porkkanat ollut. Ihan nättejä porkkanoita kuitenkin. Hyvän kokoisia. No niin, nyt saatiin kaikki
porkkanat ylös, niin tässähän niitä nyt sitten on. Eli tässä on 24 metriä oli kylvettynä.